nelilaitinen Suomen mestaruus takataskussa ja MVP-valinta pudotuspeleistä, niin mitkä on päällimmäiset fiilikset? No, tosi hienot, ja sit kun vielä tietää, että oli nyt mun viimeinen vuosi hetken Espoossa, niin hieno päättää se tällaisiin mestaruusjuhliin. Mitä kertoo teidän joukkueesta, että IFK nousi 2-2 ja sitten tuutte kotikaukaloon ja tappioasemasta, niin 8-3 voitto? No ehkä se vaan näytti sitä, että meillä on tosi kokenut joukkue ja tiedetään, että ei tule helpolla mikään. Ja oli totta kai, me oli kaksi kertaa jo paikkani katkoa tämä sarja, mutta tänään pelattiin kyllä ehjä esitys. Ja itseltä erittäin vahvat pudotuspelit, niin miten analysoisit omaa pelaamista? Joo, no sain kyllä pisteiden muodossakin onnistumisia aikaa, että pelasin sellaista omaa hyvää peliä ja pystyin auttamaan sitä tavoin joukkuet. Mainitsitkin jo, että pelit jatkuu sitten Pohjois-Amerikassa ensi kaudella, niin kuinka tärkeä oli itselle henkilökohtaisesti, että pääsit vielä tässä vaiheessa Espoossa juhlimaan? No totta kai ihan superhienoa, että Espoosta on muodostunut mulle jo koti ja täällä on semmoinen voittamisen kulttuuri, mistä on tosi ylpeä, että on saanut pelaa tällaisessa joukkueessa. Erittäin hieno lopetus tällä jaksolla. Ja kauan aiotte juhliin? No sen näkee sitten myöhemmin.